Erävik Taru Nordman, 3-1 voitto teille. Olenko oikeassa sanoa, että meni aika teidän suunnitelmien mukaisesti tämä ottelu? No, eka erä kyllä, mutta sitten tehtiin kyllä itsellemme vaikeaksi toi loppupeli. Niin, sinulta nähtiin tänään hienoja taidon näytteitä. Vielä vähän yhteen omaan peliin ja taisi olla aika mukava peli pelata. No, ekas eräs kulki, mutta sitten ehkä vähän oma pallollinen peli alkoi sakkaa ja jouduttiin olla paljon omassa päässä. Niin, sinulla on nyt, tai tänään julkaistiin, että menet selkäoperaatioon. Niin minkälaiset ajatukset tuosta? Tietysti hienoa, että paikat saadaan kuntoon, mutta jäädään varmasti kaipaamaan sinun taidon näytteitä täällä Afrika-kentällä. Joo, se oli oletettavissa, että se on tulossa ja kiva, että pääsee nyt vihdoin siihen, mutta olisi ollut kiva pelata tämä kausi loppuun. Juuri näin. Tsemppiä tuohon operaatioon ja kuntoutukseen ja sitten ryminällä takaisin, kun paikat on kunnossa. Kiitoksia. Yes, hyvä, kiitos.